Hyvää ja aurinkoista. Otetaan tämmönen pikainen kessupäivitys tässä. 29.7. heinäkuun loppu siis käynnissä. Kukat kukkii. Ja on ne kasvanut nyt jonkin verran siitä istutushetkestä. Ja tästä näistä kukista oli ohjeena yksi kokeneempi kessukasvattaja kertoo, että niiden pitäisi antaa niinku kunnolla puheta kukkaa ja sen jälkeen niin leikata pois, jotta sitten se lehtien niin kuin kasvuun keskittyy se kaikki energia. Viime vuonna kun mä leikkasin niitä kukkia, niin vaikka mä koitin ajoittaa se oikein, niin tuntui, että se puskee vaan niin kuin uusia kukkia jatkuvasti. Ja sitten niihin tietenkin pitää jättää, mistä haluaa siemenet itselleen ottaa, niin jättää sitten ne kukat paikalleen, koska niistähän ne siemenet sitten muodostuu. Mutta pölyttäjät tuntuu tykkäävän näistä. Ja mä en on tosiaan näistä, oli puhetta, että sitä, täällä nyt on jokunen vähän huonommin lähtenyt, mutta niistä varkaiden nyppimisestä oli puhetta, ja ne on nyt tuota näitä, mitä on täällä kasvaa tänne näiden niin kuin lehtien tyviin, tänne näin tämmösiä pieniä toisia, lähtee työntämään niin kuin uutta vartta sieltä. Ja näistä nyt oli tuolla, kun on netistä kattonut ohjeita, niin jotkut on sitä mieltä, että ne kannattaa sieltä nyppiä pois. Se niin kuin tossa nyt näkyy, kun mä en oo näitä ottanut, niin tosta on lähtenyt kasvaan tommonen uusi kokonainen niin kuin haara. Ja mä oon nyt antanut näitten, mä en oo yksinkertaisesti kerennyt eikä jaksanut ruveta näitä nyppimään, niin mä oon antanut näitten nyt elää täällä ihan niin kuin pellossa. Eli antanut kasvaa kaiken, mitä siellä kasvaa. Ja en mä nyt tiedä, onko se samanlaista lehteenhän se ihan niin isoja näistä ilmeisesti näistä alimmista lehdistä ei tuu, jos niin kuin niitä ei nypi, eli sitä energiaa menee sitten niihin uusien haarojen kasvattamiseen. Mutta kun näistä ei ole mitään sikareita tarkoitus kääriä, niin mun mielestä nyt on sama, että minkä kokoisia ne lehdet on, jos sitä lehtimassaa kumminkin käytännössä sitten on vähintään saman verran. Niin kuin tossakin nyt näkyy, niin täällä on ihan tämmöisiä kokonaisia haaroja, ja kyllä niissä tämmöiset ihan kuitenkin lehdet on. Mutta mä ajattelin toisin kokeeksi jättänyt osaa ja sitten antanut osan kasvaa villinä ja osasta sitten koittanut nyppiä, mutta ei vaan oo jaksanut eikä keren. Mutta kyllä näistä nyt massaa baskelia tulee taas aika reilusti. Ja sitten täällä on puutarha muita tuotteita, niin täällä on chili bibburi. Chilin näköinen se ainakin on. Ja sit noita tomaatteja on kasvanut tänne aika paljonkin. Nää vaan sitten, nää ei punaiseksi juurikaan nyt moni on muuttunut. Jotenkin pieniä tuolla on semmosia, mitkä on muuttunut väriä, mutta ilmeisesti ne kypsyy myös sitten sisälläkin sitten niin kuin myöhemmin, kun ne on poimittu. Mutta että jotakin kasvaa. Noniin. Paavo, sanohan terveisiä. Nui. Ja perunan nostokin on kohta eessä. Noniin. Viimeinen vilkaus vielä, kun aurinko nousi tuolta noin. Ja häivytys sitten horisonttiin. Tuolla tapaa.